No niin chatti, tänään me tehdään yöllä, kato. Me tehdään yöllä seikkailuvideo, kun nyt meillä on Freddy Fazbear ja Chica mukaan. Pyörä jäi tänne. Kato, miltä toi näyttää tässä. Tämmönen kunnon rinkula. Yöseikkailu. Aika on 2 yöllä. No ei oo. Se on 11 illalla. Äijä, kato meidän eteen. Me ei nähdä legit mitään. Nyt se papparaa. Riako, tää ei oo yhtään kiva, hei. Joo, mistä tää taskulamput, jos me eksytään. Sitten meillä on myös hätänumero myös. Spooky, scary, scary. Nyt ei mennä sinne ineen sitten. Ei niin, ei mennä. Koska me ei nähdä sitten juosta karkuun ja silleen. Ei mennä katollakaan, koska... Eikö mennään katolle? Jos me hypätään. Mitä siitä? Kato. No, meillä on veipi. Mulla on oikeesti. Se on mun... No ei mitään. Joo. Ei mulla olekaan. Missä? En mä näe sitä. Mä oon sokea. Chatti, tiesittekö te, että mä oon toisella silmällä sokea? Mä en oo ikin kertonut sitä kenellekään. No ei oikeesti on, Rieka. Ei mä oikeesti, en mä oo mikään sokea pappa. Kyllä kun oli se Rieko joku sokea pappa, ja sitten vaan näkee, kun me itketään tai jotain. Se näkee. Ja sit se näkee, kun me... No, mutta ei se haittaa. Mennään katolle. Koska jos olisi liikkunut, niin siinä on taas kusella. Ai jaa. Mä voitan... Ai niin, täällä ei voi oikein pitää valoa, koska me näkee. Mutta ei sitten hypätä. Juostaan vaan täältä. Joo, hypätään. Joo. Ai, tää on ihan hullu seikkailuvideo. Nyt niillä ei ole mitään hajua, että me ollaan täällä. Ne luulee, että me ollaan lähdetty jo himaan. Tää on Riako, koska me itse asuu täällä metässä. Ai. Kusenko alas täältä? Joo. Oikeesti? Mä tuun kattoo. Ei se kuulosti niin väärää, että mä tuun kattoo. Kato. Mene alas. Mennä. Älä vielä. Eikö joo. Eikö joo, mä kusen tähän päälle sitten. Mutta jos se nyt tulee sieltä, sinne tulee just hima. Jos ne onkin itse asiassa ehkä himasia. Okei, tää meidän pitää ainakin Rieko postaa. Se on vielä sinne maassa. Eikö ne ei oo tullut tänne? Ja sit meillä alas kustaa täällä. Joo, tää ei ole postaa. Noniin, siinä se. Nyt mennään pois ja sit mennään jonnekin muualle seikkailemaan, missä me ei ole ikin käyty. Missä vesitampi? Joo. Se oli muutenkin vakala. Niin oli. Tai sit joku vitun oikea vesitampi. Kato tähän kameraan. Aina vähän veippiä. Mennään täältä. Me ei ole ikin oltu täällä. Kato, me ei ole ikin oltu tuolla silleen. Mennään. Koska toi on silleen kauempana. No nyt mennään. Just se tulee, kun me ei tiedä, miksi me mennään. Niin, se ei myöskään tiedä, missä me mennään. Musta tuntuu, että tää vie johonkin. Mä muuten tiedän, mihin tää Riako vie. Tää vie sinne rantaan. Chatti, näytetäänkö me olta... Näytetäänkö me olta ihan random papoilta? No missä äijä on? Kato kuinka... Tossa on kuin mämssäni. Äkkiä tänne. Tuolla valoi. Maata näkyvissä. Nyt
ei me olla merellä. Ollaan. Mä uidaan täällä hetkellä chatit ja sit tässä vaan green screen. Ja täytyy ottaa johonkin. Saadaan tuon puun. Mitä? No vittu meni tuon puun tälleen ja se meikka kaata. Kato mitkä ledivalot tuolla on. Joo. Tommoset liilat. Mennään katto chatti. Ja kuka vetää ollaan mopolla tuolla kulma? Mikä toi on? Mennä kattoo. Kato noita ledivaloja. No katso Joo mä tiedän, mut mennä. Kato toi on semmonen... Eiku toi se... Shit, tossa asuu joku. Eiku kato. Eiku toi on se kämppä. Toi on se kämppä. Toi on sen äijän kämppä. Toi on sen äijän kämppä, Riako. Missä Chica? Chica. Eli meidän pitää jostain... tonne päin. Joo. Sitten mennä sitten hiljaa. Koska täällä voi silti asua joku. Kato, tossa on toi mansioni. Kameralla. Kato, tuolla vettä! Kato! Mennään. Okei, meidän pitää mennä varovasti, koska tossa on toi kämppä. Koska jos ne näkee nää meidän valot. Kato! Luulee, että täällä on tää vitu poliisei. Ai koko on melkein ryssiä. Häh? Otan katoa. Joo, äijä, tiesittekö, että toi on vaan joku feikki random ass vape, mitä me esitään? Me voi tehdä tälleen. Sieltä tulee kun täällä on niin kylmä. Me voi tehdä tolleen. Kato. No vape. No, mä kuulin oven avauksen. Mä kuulin, kun ovi meni kiinni. Nyt valot pois. Valo pois. Katso. Äijä vittu. Kliintä. Okei. Mä kuulin, kun joku pisti ovenkin. Tossa joo, nyt vittuu täältä Riako. Tossa on... Ai joo vai? Kuulit sä? Ja minä ei kovers. Kuulet sä joku vittu kiljuu? Kuuntele. Eiköhän se oli koira. Minä mä oot koiraa. Tuossa on rakennus. Joo, vittu Riako, me ollaan kusessa. Missä vittus me ollaan? Ai me ei nähdä mitään. Me eksyttiin just. GG-chatti. Vittu on se männissä, mitä on siinä. Nyt joo vittu täältä. Ota suoraan. Okei, tuolla aika spooky, kun siellä osuu joku. Riako, missä me nyt ollaan? Tuossa on toi mansion. Eli tänne näin. Tänne suoraan. Mulla äsken sammui jostain syystä salama. Mä tiedän nyt missä me ollaan. Tästä tulee kohta se rakennus. Okei, tästä tulee vähän pidempi video. Tää on nyt jo 9 minsaa. Eikö Vena? Ei pidä melkein mitään editoida. Joo, ei tarvii, koska... Sitten vähän... Kato, tossa on toi mökki. Mennään täältä. Mä kattoo sitä mökkiä. Ei mennä sinne mökkiin enää. Mennään johonkin muualle se exploraa. Ei me oikein varmaan keretä. Ai, kato mikä beissi täällä on. Täällä on joku beissi.
Tää on joku käärmeen beissi. Käärmebeissi. W-käärme. Täältä koko ajan löytyy jotain kamaa. Ja toi. Juomapullo. Ei ne oikeesti. Se on joku... Oh, mä tiedän, kato. Rieko, mä tiedän, missä me ollaan, kato. Rieko, tuu. Ja tässä on kato tää. Tässä on kato tää tie. Mennään. Kuvaat säkin? Kuvaat säkin, Rieko? Ei. Joo. Mä pidän tän. Itse asiassa ei mitään niin. Mennään tästä, kato. Kato, ei oo mitään reittiä, niin... Mennään tänne näin. Tää on 11 minuuttia pitkä tää leveli. Ei kun itse asiassa mennään sinne kellariin. Mennään sinne jammupaikkaan. Kling, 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 kling. Rieko. Joo. Mä en. Täällä ei silti näe mitään. Pyörän mukaan, en tiedä kenen on. Niin on oikeastaan mun meitsin pyörä. Riako, onko sulla tsiikkaa? Hyvä. Ai, ei tää pyörä polje. Oi. Rieko, venä. Rieko, anna mene vielä. Mä jätän mun pyörän tähän. Voidaan lähteä juokseen. Rieko, venä. Mennään se on auki. Ja siellä on basement. Okei, tätä me ei voida näyttää ja YouTubessa. En mä halua. Miksi toi meni kiinni? No, se on näin paljon. Minä Rieko. Hui saatana, mä luulen, että me ei päästä enää näitä vittua täältä. Vittu, me jäädään jumiin, saatana. Tää on kohta 15 minuuttia pitkä tää video. Lähdetään viittää tää. Okei, vittu. Nyt Rieko on. Mitä? Veno! Rieko, tuu! Chatti. No tavaako? Mä lopetan tää video nyt tähän. Mä lähdettiin äsken juokseen. Koska joku vittu nunnapää tuli pistää se oven kiinni, kun mä oltiin siellä basementissa. Se on näysi. Ihan sama. Ja moro. Tossa on vielä Rieko. Ja tossa on Fredi. Tuolla äijä.